Peräisin. Olo hyvä. Chicagoa tällä hetkellä, eikä ottaa siinä pienen iltapesu ennen kuin päästään maaliviivalle asti. Kyllä itse otetaan hei pisteet tähän väliin. Mitä sanotte tuosta siihen 46 suorituksesta tuomarista? Kyllä kun on 40 käsivarteensa ja oikein tuossa kyynärpää oli tuossa auton reunaan sille pystyi melkein nukahtamaan tuolta, että meni mennä yli tuossa huomaissa. Siitä painettiin hybridi tommosella suhteen. Antaa mennä vaan! Korvo menee näköinen. Oliko se semmonen, että tässä äsken softakot oli äsken kranssitakot, kun kaatui kyljelle ja meni palatiksi, mutta tuossa kolmella rengalla kuitenkin painetaan vielä kovaa vauhtia. Nyt kohti chikaania. Chikaanista todistaa käännyttyä suoraan, että päästään. Ai ei! Paripari tulee. Pari juhlapari tulee sieltä oikein niin kuin arvokkaasti painaa chikaanista läpi ja tulee kohti autopesu ottaa sieltä pienet. Kuva oli.
pakkomaaralla varmaan sitten liukkautta muille kilpailijoille, ketkä tässä perässä tulevat vielä. Chikaan yrittää selvitä korvakatsille taaksepäin ja heruselee nyrkkiä sitten. Oli.
suoritusta ne wall-raidiin. Kristian, paljon. Seuraavaksi vuorossa. Vauhdilla! Sieltä painetaan hyppyristä, aika mallikas suoritus, ei välttämättä päivän pisin, mutta kuitenkin.